Tässä on nyt se pulssioksimetri, josta oli puhetta, jolla pystyy sormesta mittaa sykkeen ja sitten tuon happisaturaation. Eli tämä toimii yksinkertaisesti sillä tavalla, että sormi tuonne laitteeseen ja sitten painetaan tappia. Niin, sä vet kuulosti vaan. Alkaa sitten mitata ja tuossa näkyy. Tuo 89 on pulssi, tai 90 nyt. Ja sitten toi 96 on happisaturaatio. Nyt pulssi laskee mulla koko ajan. Tuo 88. Ja sitten kun ei enää mitata, niin otetaan vaan tää pois, niin se tunnistaa, että siellä ei ole sormea. Ja sitten se automaattisesti sammuu. Ja tosiaan tämä voi panna mihin sormeen vaan. Jos kokeillaan nimetenkö tämä. Sitten tuosta päälle. Eli 87 on nyt pulssi. Ja sitten tämä tosiaan sammuu. Tässä on tämmöinen kotelokin.